Onko sulla paskaa naamassa? Haista kusellekin kaiken lisäksi. Älä sano yhtään mitään. Siis tästä paskemmaksi ei voi päivä enää muuttua. Tää on ryöstö! Nyt lompakot tänne! Vauhtia! Jaahas. Taisin olla väärässä. Paskaa naamassa. Haista kusellekin kaiken lisäksi. Älä sano yhtään mitään. Siis tästä paskemmaksi ei voi päivä enää muuttua. Tää on ryöstö! Nyt lompakot tänne! Vauhtia! Jaahas. Taisin olla väärässä. Ai mitse. Isaki. Mut sä tiedät, että näitä sattuu täällä. No ei todellakaan satu. Kyllä siinä tilaks muuttuu. Minuutin päästä tulee Ed Sheeranin keikaliput myyntiin. Ei hitto. Se Commando Pipo-päinen apina vei just mun pankkitunnukset. Enhän nyt voi enää niitäkään lippuja ostaa. Ei. Me voidaan ostaa MobilePaylla ne liput. Oikeesti? Joo. Teenkin sen nyt saman tien. Ei unohda. Tehty. Hei, kiitti. Paljon mä oon velkaa? Niin 300 € oot velkaa nyt jo. 300? Ei. Eikö sun huntin lippu? Totta, tiedon siirto. Älä kehtaa, kaverias tolla tavalla. Voin mä Finkultakin kysyä, haluatko sä ostaa sen toisen lippu. Mä veikkaan, että haluat jääkö. Finger, Okei, hei, mä ymmärrän, okei. Mä maksan sen. 300. Eikö mä sano 350 €. Haista paskaa! Hei, kannattaa vaan varoa sanojas. Seuraavasta loukkauksesta 400 €. No voi vittu!